Toka erää! Ja lyö, lyö, lyö! Ja lyö ne täällä potkuu! Nyt te töitä! Se on ihan paskana! Se on ihan paskana! Noin! Hyvä happea! Se on ihan paskana! Nyt vittu päälle! Lyöpä sen pää irti nyt, saatana! Päälle, päälle! Päälle vaan! Älä mene liian lähelle! Lyönti ja alapotkua! Lyönti ja alapotkua! Vedä, vedä! Hyvä! 10 sekkaa! Hullu mylly päälle! Ei mitään kättely paskaa! Se feikkaa sitä sattua, se on väsynyt ja se pelkää! Acting!
10 sekkaa, hullu mylly nytte! 2-1 kaverille tällä hetkellä, ihan hullu! 10 sekkaa ja yksi täys erä! Nyt vittu päälle kovaa! Armotta! Ei haittaa, ei haittaa! Vedä pelkkiä ulkoloukkareita! Pelkkiä ulkoloukkareita ja käsiä! Kovaa, kovaa! Ohohoi! Count, count! 1, 2, 3! Count! Hurt herself! Count out! Yeah! Neljä sekkaa sitten! Ja päälle vaan! Paino vaan! Jopo! Jopo! Vasen jalka paskana! Vasen jalka! Kaaosta Puolan leirissä. Ihanaa. Paina kova päälle! Se on ihan paskana henkisesti ja fyysisesti! Lyö niitä oikea loukkari ulos! Mene sulle jo! Pistejohto! Paino silti! Noin! Puolitoista minuuttia, Erika! Puolitoista! Noin! Ohoi! Paina! Lyö, lyö, lyö! Ohoi! Lyömällä! Lyömällä nyt! Uppari, uppari! Minuutti! Seuraavas menee kesken! Tyrmäysvoitto.